Jompiet. Nuo iloiset vekkurit, jotka muistuttavat osaltaan suomalaista miestä, eivät puhu, eivätkä pussaa, purevatkin senkin edestä. Kerätään videon erilaisia zombiaiheisia pelejä tyylilaisista toiseen. On niin vakavaaksi draamaksi tarkoitettua peliä, kuin enemmän huumorin puolelle menevää. Ja ei kun moottori saadaan polttoainetta ja menoksi. Seven Days to Die. Selvitymiskauhua avoimessa pelimaailmassa yhdistettynä rakentamista vähän samaan tyyliin kuin Minecraftissa. Peli on tällä hetkellä alfa-asteella, mutta pelattavassa kunnossa. Tätä vaivaa käytännössä sama kuin kaikkia muitakin alfa-asteisia pelejä, ja kaikki asiat eivät ole lähellekään toimivia, tai jos toimivat, niin niiden käyttö vaatii enemmänkin ponnisteluja. Peli on kehittynyt joka tapauksessa versio jotain enemmän. Mutta kuitenkin mielenkiinnolla seuraan tätäkin peliä. Atom Zombie Smasher. Ylhäältä kuvattu toimintapeli, jossa tarkoituksena pelastaa ihmisiä zombien hyökkäysten jaloista pelastushelikopteria käyttäen. Voit myös palkata erilaisia yksiköitä, kuten maassa toimivia sotilaita, tarkkaampuja tai ilmahyökkäyksiä, joilla kurmutat zombieita samalla, kun pelastat helikopterilla ihmisiä. Jokaisessa kentässä on erilaiset tavoitteet, jotka pitää täyttää, että kentän pääsee lävitse. Porn, zombie porn. Pelissä taistellaan zombialaumoja vastaan kuudessa erilaisessa kentässä. Peli on puhdasta arcade-räiskintää aikarajojen sisällä tai siihen asti, kunnes haamosi kuolee. Pelimuodeja on 4, jotka eroavat toisistaan hieman, mutta käytännössä pelin tarkoitus on kerätä mahdollisimman paljon pisteitä. Starring Jack Foster. One of the last remaining humans to find shelter from those who feast on living flesh, the undead. Dead Block. Pelissä ollaan haettu suojaa zombien hyökkäykseltä sekä puolustetaan tukikohtaa vahvistamalla sen ikkunoita ja rakentamalla erilaisia muita ansoja, eli peli on niin sanottu Tower Defense -tyylilläkin. Graafiselta tyyliltä peli muistuttaa 50-60-lukujen B-elokuvia. Dead Horde. Yle 15 kuvattu zombiräiskintä, jossa mennään sekä jalan että erilaisten ajoneuvojen kanssa eteenpäin. Sekä pelissä on myös pienimuotoisia pusleja. Aseita pystyy tuunamaan matkan varrella, ja tämä on edistymisen kannalta aika tärkeää, koska perusaseet ovat aika surkeita ennen kuin niitä on päässyt parantelemaan. Dead Pixel. Zombiesilmä. Pienimuotoinen zombieräiskintä, jossa kerätään aseita ja muuta tavaraa, ja nykytetään tietenkin zombieita. Pelillisesti yksinkertainen ja mahtavan koulukunnan toteutus, jossa aamuvaksi kentästä toiseen. Pelissä on 3 erilaista pelimuotoa, 2 kampanjaa sekä Last Stand pelimuoto, jossa Time Attack ja Survival Mode sekä mahdollisuus paikalliseen monin peliin. Pelikuvassa The Solution -kampanjasta kuvamateriaalia. Dead Island. Techlandin luoma zombie-peli, joka yhdistää toimintaseikkailua selviytymiskauhuun. Pelissä on mahdollista pelata 4 erilaisella hahmolla, jolla on tarinaan ja itse pelin alkuun hieman omat lähtökohtansa, ja pelin väliviidossa nämä kaikki henkilöt esiintyvät, vaikka eivät pelaajan mukana kuljekaan. Pelissä on mahdollista pelata näitä kaikkia hahmoja yhtä aikaa, maksimissaan 4 hengen yhteistyömuodissa. Peli tukee myös muiden vastaavassa kohdassa olevien pelaajien sessioihin liittymistä sekä heidän liittymistä sinun peliisi. Näistä saat mukavaa apua pelin eri vaiheissa. Dead State. Vielä kehityksessä oleva zombie RPG. Tällä hetkellä peli on jo siinä kunnossa, että sitä voi pelata demossa tuon pelin sisäistä aikaa olevan 7 päivää ja vaatii vielä paljon viilaamista ennen kuin tuote on valmis. Olen itse mukana Kickstarterin kautta rahoittamassa peliä ja siksi nyt minulla on pääsy tähän alfa-versioon. Pelissä pelaajahahmo herää koulun kellarista, johon hänet on pelastanut muutama koulussa turvaa hakeva ihminen.
Zombiet ovat valloittaneet maailman ja pelaajan ja muiden haamojen tehtävä on selvitä tästä hengissä ja etsiä tarvikkeita ja ruokaa pitkin isompaa karttaa, ruokaa ja tavaroiden etsimisen ohella törmätään zombieihin ja muihin vihamielisiin ihmisiin. Pelissä on potentiaalia ja aika näyttää, miten pelin tekijät pystyvät tähän vastaamaan. Dead Zombie Head. Pienimuotoinen side-scroller-tyylin zombien räiskintä. Ilmainen peli Desura-palvelussa. Mahdollistus 4,99€ niin sanottuun kannatusmaksuun. Ford Zombie. Roolipeli vuodelta 2009. Olet jumissa Tieti-nimisessä kaupunkipahasessa zombieiden keskellä. Jokaista pelikertaa mainostetaan erilaiseksi, koska peli generoi kaupungin joka pelikerralla. Pelissä linnoittaudutaan taloon, jossa rakennetaan puolustusta ja kerätään tarvikkeita ja muita selviytyjiä 13 pelipäivän sisällä ennen kuin zombiet valtaavat kaupungin. Left 4 Dead 1 ja 2. Valven julkaisema tiimipohjainen zombien räiskintä, jota on henkilökohtaisesti tullut pelattua vähän toista 100 tuntia. Kyseiset pelit julkaistiin aika peräjälkeen, jolloin tietenkin osa internetin trolleista piti erittäin hassuna liikkeenä tätä. Pelissä maksimissaan 4 henkilöä mukana keskellä zombie-invaasiota. Pelissä on mukana niin monessa muussakin pelissä nähtäviä erikoiszombieita. Pelissä on useita erilaisia pelimuotoja, sekä modituki, joka tuo mukavasti lisää pelattavaa, ehkä muuten niin niukan elin alkuperäisten kenttien lisäksi. Ehdottomasti zombiepelien sekä monien pelien aatelia. Hey, where is everybody? Hello? Oh, this is not happening. Anyone here? This is not happening. This is not happening. Thought they supposed to be saving our asses. Dead Meat Lair. Kaupallinen tai oikeastaan indie-peli, joka vuonna 2012 siirtyi kokonaan Freewareksi, ja sen myötä myös lähdekoodit julkaistiin myöhemmin samaa vuotta. Hack and Slack-tyylin peli, hieman ehkä diplomainen tässä mielessä. Pelissä mäiskitään 7 erilaisella aseella zombieita ja tarkoituksena selvittää miksi ja mikä on kirjonnut saaren asukkaat. Ainakin hintaansa nähden ihan tutustumisen arvoinen. Itse en vaan jostain syystä oikein tähän lämmennyt. No Room in Hell. Steamissa julkaistu ilmainen monin pelattava First Person Shooter, jossa maksimissaan 8 pelaajaa taistelee zombieita vastaan. Peli nojaa normaalia enemmän realistisuuteen. Peli tietenkin vaatii kavereita myös pelaamaan. Yksin pelinä tällaisenänsä ei ole kovinkaan paljon arvoa. Monin pelissä tämän taika. Oregon Trail. Peli on parodia Oregon Trail-pelistä, joka on julkaistu vuonna 1974, jossa tarkoitus oli pelin varjolla opettaa lapsille 1800-luvun pioneerielämää, jossa matkustettiin idästä villien länteen paremman elämän toivossa. Oregon Trail on taas parodia kyseisestä pelistä, jossa koko homma on korvattu zombien teemalla. Alun perin peli oli Flash-peli, josta tehtiin Kickstarterin kautta Director's Cut-versio, joka on julkaistu myös Steamissä. Peli on graafisesti aika karua, mutta toisaalta taas todella hyvin asiansa ajava, ja onhan tässä tarkoitus siis apinoida alkuperäistä Oregon Trail-peliä. Ihan mukava zombie-seikkailu. Walking Dead. Sarjakuvaan ja siitä tehtyyn TV-sarjaan perustuva seikkailupeli Telltaleltä. Peli on edennyt jo toisen kauteen, eli osaansa. Ja seikkailuna se on todella upea ja moniulotteinen. Ja tietyt valinnat vaikuttavat peliin pitkänkin ajan päähän. Ensimmäisessä osassa Lee ottaa mukaansa Clementine-nimisen pikkutytön ja he pakenevat zombie-invaasiota. Leen ja Clementinen suhde on todella hienosti kirjoitettu ja tarinana on todella koskettava. Zombie. Poulorama. Mitähän tästä sanoin? Siinä on zombieita ja siinä keilataan. Ihan mukavaa pientä ajanvietettä. Zombie Driver. Peli on ylhäältä kuvattu ajopeli, jossa pelastetaan ihmisiä eri paikoista zombieiden keskeltä. Pelissä on mahdollista ajaa erilaisilla autoilla ja tunnata näitä. Pelastustehtävistä saa rahaa, erilaisia aseita ja muita boosteja, kuten autoskorjauskittejä, löytyy pitkin kaupunkia. Harmittavasti pelissä auton saatavat aseet ovat aika lyhyt kestoista huppia, koska ammuksia näissä ei ole kovinkaan paljon ja ne ovat aika äkkiä käytetty loppuun.
Lisäksi peli käy aika lailla itseään toistavaksi. Kuitenkin peliä kannattaa kokeilla, koska sen hintakaan ei ole mitään hirveä. Peli on graafisesti ihan nykin menevä, mutta muuten olisi kaivannut ehkä vielä lisää hiomista. Mutta ihan mukavaa hupia kuitenkin. Zombie Shooter 2. Toiminta kautta roolipeli, joka on mukavan, nopeatempoinen ja tarinavetoinen peli, jossa zombien räiskimisen lisäksi päästään ajamaan erilaisilla autoilla, kuten tankilla. Ja peli sisältää paljon erilaisia aseita ja luvassa toimintaa koko rahan edestä. Trapped Dead. Tosiaika naksu, vähän Commandos ja Desperados pelien jalanjäljissä. Peli alkaa siitä, kun auto se hajoaa keskellä, ei mitään, kun zombiet käyvät kimppuun. Ja pelaaja pelastautuu sairaalan, josta matka jatkuu eteenpäin. Mukana jonkinlaistainen nettimonin peli, mutta tätä en päässyt kokeilemaan. Dead Rising 2. Peli jatkaa ensimmäisen osan jalanjäljellä, ja tällä kertaa pelin keskiössä on Chuck Green ja hänen tyttärensä. Nyt zombiet ollaan saatu tavalla tai toisella kuriin, ja tautia vastaan löytyy lääke, joka estää muuttumisen zombieksi. Tässä on ongelmana se, että lääkettä pitää löytää kerran vuorokaudessa, ja tämä toimii tavallaan pelissä aikarajana, koska Chuckin tytär on saanut taudin. Pelimekaniikka on pysynyt suurin piirtein samana edelliseen osaansa nähden, ja tällä kertaa ollaan jumissa kasinokaupungissa, ja erilaisia todella toisista neraavia aseita ja varusteita löytyy pitkin poikin kasinokaupunkia ympäröivistä kaupoista. Tässä tämä tällä kertaa. Kuten huomaa, zombiepelit ovat vallanneet markkinat ja valinnanvaraa on aivan mukavasti. Tässä on vain katsaus niihin peleihin, joihin itselläni on pääsy. Listalta uupuu varmasti monia mainitsemaisen arvoisiakin zombiepelejä, mutta kaikkia ei kuitenkaan aina tullut katsastamaan. Yksi peli, jonka haluan tässä vielä mainita, on State of Decay. Kyseinen peli on jo PC:lläkin ja itse suosittelen tätä lämpimästi kokeilemaan ja hankkimaan. Itsellä tässä Xbox 360-versio ja sitä on tullut pelattua aikoinaan ihan mukavasti. Yksi toinen asia, joita huomasin näitä pelejä pelatessani, on niiden nimet. Pelkästään 7 listalla olevista peleistä alkaa sanalla Dead ja sana Zombie esiintyy 7 pelissä. Ja osa näistä on jo pelkästään jatko-osia. General Takar lopettaa tältä erää, ei muuta kuin